Hei, me ollaan Kristiina ja Kaisa Lab Impact Afrika-tiimistä, jossa on mikrobiologia sekä Helsingin yliopistosta että osuuskunta Bionautit-yrityksestä. Moikka siellä ja moikka siellä. Ja meidän tiimin intohimo kohtaa maailman tarpeet. Meidän intohimomme vain on hyvin pienet eliöt, bakteerit ja virukset, jotka valitettavasti joskus aiheuttavat ihmisille haittaa. Me haluamme viedä tätä tuotetta Afrikkaan. Ja kun te kuulette sanan Länsi-Afrikka, niin mikä teille ensimmäisenä tulee mieleen? Juuri näin. Ebola, ehkäpä sodat, ehkä jopa naisten oikeuksien puuttuminen ja koulutuksen puuttuminen. Mutta Afrikka on mahdollisuuksien manner. Sen markkinat kasvavat noin 6% vuosivauhtia. Jos me vertaamme sitä Euroopan prosentin luokan vauhtiin, niin ero on aika huomattava. Ja mä oon aivan varma, että seuraava iso asia tapahtuu Afrikassa. Ja mistä mä tiedän sen? Koska kiinalaiset ovat jo siellä. Mielenkiintoista. Okei, Länsi-Afrikka. Mä tunnenkin Länsi-Afrikan olosuhteet aika hyvin, sillä mä oon johtanut siellä semmoista isoa yhteistyöprojektia. Siinä projektissa me tutkittiin ruokamyrkytysbakteerien ja virusten leviämistä ympäristössä ja ihmisissä. Huomattiin muun muassa, että tämmöiset avoviemärit ja ojat levittää näitä taudin aiheuttajia. Mutta villakoiran ydin, kerropas joku esimerkki bakteerista, joka haittaa ihmisiä Burkina Fasossa. Okei. Kuvitellaan vaikka semmoinen tilanne, että lapsi sairastuu vakavasti. Hänellä on korkea kuume ja ripuli. Häntä lääkitään aluksi malarialääkkeillä, mutta ne eivät tehoa. No, siinä vaiheessa äiti vie lapsen lääkäriin. Lääkäri epäilee, että kyseessä on ripulibakteerin aiheuttama verenmyrkytys, ja hän määrää antibiootteja. Mutta lapsen tila heikkenee yhäti, ja lopulta hän kuolee. Lääkäri ei tiennyt, että taudin aiheuttanut bakteeri oli vastustuskykyinen juuri näille antibiooteille. Tämä esimerkki ja samoin kuin tämä Ebola ja näin, niin osoittaa hyvin, että jokaisessa maassa tarvitaan kunnollinen laboratoriojärjestelmä. Sen avulla pystytään taudin aiheuttajat tunnistamaan nopeasti. Ja tarvitaan myös laboratoriopohjainen antibioottiresistenssiseurantajärjestelmä. Ja Burkina Fasossa ei ole sellaista, ja tutkijat sieltä ovat lähestyneet meitä ja pyytäneet, että me voitaisiin olla heille avuksi tämmöisen järjestelmän pystyttämisessä. Ja me voidaan auttaa, koska meillä on tuote. 4 erilaista laboratoriopakettia, muun muassa laboratoriohenkilökunnan koulutus, laboratorion pystyttäminen, menetelmien pystyttäminen tai laadunvalvonta. Ja ainutlaatuista tässä meidän tuotteessa on se, että me ei viedä sinne pelkästään perinteisiä menetelmiä, vaan me viedään sinne eturintaman huippumenetelmiä, jotka vielä muokataan sellaisiksi, että ne toimii siellä kohdemaan haasteellisissa olosuhteissa. Eli me ei viedä sinne mitään lankapuhelinta, vaan viimeisen mallin Nokian kännykkä. Ja meidän yhteistyön jälkeen ne labrat siellä voi olla ihan huipputasoa. Ja ensin me halutaan viedä tämä tuote Länsi-Afrikkaan, mutta sen jälkeen me aiotaan viedä se muualle Afrikkaan. Koska Afrikassa on noin 50 maata ilman kunnollista laboratoriojärjestelmää. Ja meillä on aika paljon töitä, eikö vaan, Kaisa? No kyllä, ihan hiki tulee. Se on, mutta mä kyllä uskon, että tällä meidän projektilla ja meidän yhteistyöllä saadaan parempia laboratorioita Afrikkaan. Ihmisten terveysolosuhteet paranee, he voivat seurata juomaveden laatua, ehkä parantaa maatalouden tuottavuuttakin. Ja myöskin laboratorioiden tulosten laatua pitää nostaa Afrikassa, jotta ne ovat luotettavia. Siihen tarvitaan kansainvälisten laadunvalvontajärjestelmien käyttöönottoa. Mutta tällä tavalla sitten afrikkalaiset tutkijat saadaan mukaan kansainväliseen työyhteisöön. Ja me ollaan aloitettu projekti Burkina Fasossa. Ja
nyt me kutsutaan kaikki halukkaat yhteistyökumppanit mukaan. Me tarvitaan muiden alojen tieteilijöitä vaikutuksen arviointia tutkimaan. Rahoituskuviot on käynnissä, mutta me tarvitaan lisää rahoittajia. Ja sitten mä oon tässä googlaillut monta päivää ja huomannut, että Yle on tekemässä dokkaria gaanalaisista ja nigerialaisista jalkapalloilijoista. Mun lempiaihe on jalkapallo. Mutta nyt me heitetään Ylelle pitsi tulla tekemään meidän kanssa dokkaria suomalaisesta korkeatasoiseen tietotaitoon perustuvasta vientituotteesta ja sen kehityskaaresta Länsi-Afrikassa. Come on! Joo, kiitoksia. Mutta me todellakin uskotaan, että me pystytään nyt tästä luomaan varsinainen win-win-tilanne, jossa meillä on hyvä tuote, josta tulee vientituote Suomeen, ja me myös Suomessa luodaan uusia työpaikkoja. Ja tässä on sitten vielä meidän tiimimme näkyvillä. Voitte ottaa meihin kaikkiin yhteyttä. Ja me halutaan tehdä hyvää, mutta ennen kaikkea ensimmäistä kertaa myös bisnestä Länsi-Afrikassa. No niin. Kiitokset.